Joo, kiitos. Näin se menee, mutta kun teemana on johtamisen tuki, niin ei mennä suoraan RAI-areenalle, vaan ensin vähän mietitään, mistä on kysymys, kun puhutaan palveluiden tarpeesta myös siinä elämän loppuvaiheessa. Ne palvelun tarpeet, missä määrin ne on asiakkaan, asukkaan, potilaan, kansalaisen asia, ja missä määrin ne on yhteensovittamista siitä, mitä organisaatio tarjoaa. Siis tarpeista, me nähdään helposti niitä tarpeita, mihin meillä on keinot nähdä. Toinen, mistä mä vähän puhun, on se, että tarpeet, meillä on, kun tehdään hoito- ja palvelusuunnitelmia ja koetaan antaa ihmiselle sitä palvelua, mikä on, mihin hänellä on tarve, niin on vaikeampi nähdä sitä, että nehän muuttuu hetkestä toiseen. Oikeastaan tämä on tullut esiin tänään hyvin monessa esityksessä, että se kuolemaa lähestyessä saattaa aika nopeastikin tarpeet muuttua. Hiukan puhun siitä, mikä sitten on erilaista näissä palvelun tarpeissa ja sen johtamisessa, kun kuolema lähestyy, ja sitten ylipäätään siitä, mitä tämmöisen asian johtaminen on ja miltä se näyttää sitten toimintaympäristö, jos toimintaympäristö on kotihoitomainen ja jos se taas on ympärivuorokautisen hoidon ympäristö. Niin, kun asiakasta arvioidaan ja hänen kanssaan käydään keskustelua ja mietitään, mitä se oikein tarvitset, niin se on dialogia sen välillä, että elämä on kurjaa ja on kipeätä ja huolia on ja apua tarvittaisiin erilaisiin asioihin, mutta sitä värittää koko ajan sitä keskustelua se, mikä on mahdollista. Se on sillä ammattilaisella sisään rakennettuna, ettei edes oikeastaan oteta esiin sellaisia kysymyksiä, joita ei ymmärretä, että tämäkin olisi mahdollista. Ja siihen liittyy vähän se, että ei oteta puheeksi kuoleman lähestymistä, niin kuin olemme todenneet tänä aamuna, että se on haastavaa, vaatii erityistä opiskelemista ja hanketyötä, että se ruvetaan ottamaan esiin. Siis se tarjolla olevat ratkaisutkin täytyy tehdä näkyväksi, eikä vain asiakkaan toimet. Osallisuuden tukeminen. Siis asiakkaan tarpeista ei oikein voi puhua, ellei asiakas ole jollakin tavalla osallinen. Ja kun me puhutaan iäkkäistä, pitkäaikaissairaista ja erityisesti muistisairaista, niin realiteetti on, että se taas vaatii erityistä huolenpitoa ja osaamista saada esiin sen asiakkaan oma osallisuus niillä voimavaroilla, mitä hänellä on jäljellä. Ja tietenkin helposti siinä omaisiin täytyy tukeutua. Tarpeet ei vaan ole sitten sitä, että selvä, tänään sä tarvitset tätä ja sitten sä tarvitset sitä tätä, sama asia. Osa on, että joka päivä on suurin piirtein samanlainen. Ateriat tarvitaan ja puhtaus tarvitaan ja lääkkeet pitää säännöllisesti olla. Siis päivässä ja viikoissa on säännöllisyyttä. Mutta sitten meillä on kaikilla, varsinkin pitkäaikaishoidossa olevilla, tarpeita, jotka ei ole juuri nyt ajankohtaisia, mutta saattavat tulla minä hetkenä hyvänsä. Ja tämä korostuu kuoleman lähestyessä. Tämä epävakaus. Se, että tulee jotakin uutta, joka ei olekaan siihen säännölliseen hoito- ja palvelusuunnitelmaan sidottavaa. Ja sitten rupeaa tulemaan kysymys, että joo, kyllä siellä tarvitsisit ja kyllä me joskus voidaan tämä tehdä, mutta voidaanko me luotettavasti luvata, että me tehdään se? Ja uskottavasti sanoa, että kyllä se onnistuu tässä kotihoidossa
tai tässä tehostetun asumispalvelun yksikössä, tai vanhainkodissa, tai edes siellä yliopistosairaalassa. Siitäkin kuultiin, että se kohtaaminen ei välttämättä sielläkään onnistu. Voidaanko luotettavasti luvata, että kyllä sinut kohdataan? Ja se on kuitenkin yksi niistä asiakkaan tarpeista. Ja jos otetaan tosissaan se, että meidän pitää tarjota asiakkaille sitä palvelua, mitä he tarvitsevat elämän loppuun saakka, niin sekin pitää johtaa. Kyky vastata, luvata sitä, mitä luvataan, mutta luvata se luotettavasti. Ja sitten se osa, mikä itse asiassa, tämäkin on tullut useissa esityksissä esiin, että suunnitelman pitää olla varautuva suunnitelma. Siellä pitää olla tämä, mitä sitten teet, jos tilanne muuttuu ja mitä tapahtuu. Tällä tavalla tämän palveluiden arvioinnin pitää olla monipuolisempaa kuin vaan se, että jaha, toimintakyky on tuolla tavalla laskenut ja kognitio on tuolla tavalla laskenut ja lääkkeitä on tolleen ja haavoja tolleen ja sitten säännölliset hoidot on tuommoiset. Tästä minä vähän viittasinkin, että se hetkestä toiseen tarpeiden eläminen aika monilla pitkäaikaishoidossa olevilla suurin osa siitä palvelusuunnitelmasta on, että meillä on perusmalli, miten asiat hoidetaan. Ja sen varassa pystytään elämään pitkän aikaa ilman, että sen ihmeemmin hötkyillä. Mutta sitten joskus ja joillekin asiakkaille pitää kyetä tarjoamaan jotakin muuta. Ja pitää olla keino tarjota se silloin, kun se muuttuu. Ja tämä on yksi haaste johtamiselle. Millä tavalla me huolehditaan, että meidän organisaatio kykenee sen tekemään? No niin. Otetaan tosissaan se, mitä oikeastaan ehkä eniten Harrietin esityksessä aamupäivällä, millä tavalla ne ihmiset, jotka on pitkäaikaishoidossa, ja jotka sitten ovat jo matkalla kuolemaan, millä tavalla ne on erinäköisiä kuin ne, jotka eivät. Heillä on heikompi toimintakyky. ADL-aputarpeita paljon, CPS-kognitio heikko. Tällä tavalla nähdään merkittävä osa niistä, jotka on matkalla kuolemaan, varsinkin jos ollaan ympärivuorokautisen hoidon puolella. Mutta myöskin piirteitä on, että näillä henkilöillä on kipuja paljon, heillä on ravitsemustilan heikkenemistä, sairaalasiirtoja, uloskirjoituksia. Ja silti me ei tiedetä, ketkä ne on. Koska tämän näköisistäkin ihmisistä monet sitten pysyy hengissä paljon pitempään kuin sen muutaman kuukauden verran. Ja mä katsoin tätä myöskin, myös raja-arviointiaineistosta, vähän toisella tavalla poimittuna kuin mitä Harriet oli tehnyt. Tässä etsittiin yhden vuoden aikana kuolleet, ja ne, niistä sellaiset, joilta löytyi raja-arviointi ajalta viimeisten 3 kuukauden aikana tehtynä, jolloin se raja-arviointi kertoo, mikä tilanne oli juuri silloin, vähän ennen sitä kuolemaa, joka sitten joko oli ennakoitu tai ei ennakoitu. Ja lisäksi näillä oli sitten toinenkin raja-arviointi, joko samassa tai eri hoitoyksikössä, siellä reilu noin vuoden verran ennen sitä, jolloin nähdään sitten, että oliko tapahtunut muutosta. Ja vertaillaan sitten sellaisiin ihmisiin, jotka ei kuolleet sitten arvioinnin jälkeen. Siis rakennettu tästä kertyneestä raja-arviointien joukosta sellainen asetelma, jossa voidaan miettiä, että onko nämä kuolemaa lähestyvät ihmiset oikeasti erilaisia. Ja kotihoidossa semmoisia, joilta se viimeinen arviointi
vajaa 3 kuukautta ennen kuolemaa oli tehty kotihoitoympäristössä. Niitä oli 500 tässä aineistossa, kun sitten kaikkia asiakkaita tai niitä, jotka eivät kuolleet, oli sitten 15 000, siis pari prosenttia näistä kotihoidossa vielä olleista oli sellaisia, jotka oli lähestyvän kuoleman näköalalla. Ja he oli juuri sellaisia, kuin Harriet sanoi. ADL oli kovin huono, CPS kovin huono, CHESS, terveydentilan epävakaus. Mitä enemmän sitä oli, sitä vaikeampi, sitä suurempi kuoleman todennäköisyys. Heillä oli käytösoireita enemmän kuin ei-kuolevilla. Kipua oli enemmän, painehaavoja oli enemmän ja sairaalajaksoja oli enemmän. Ja lisäksi se, mikä erottaa heidät niistä, jotka eivät sitten sen viimeisen arvioinnin jälkeen kuolleetkaan, oli, että paino oli laskenut sitä noin vuotta aikaisempaa tilanteeseen nähden. ADL oli huonontunut. CHESS, terveydentila oli mennyt epävakaammaksi, kipu oli pahentunut, käytösoireita oli tullut lisää, masennusoireita oli tullut lisää ja myös CPS-kognitio oli heikentynyt. Siis se muutos kertoi siitä, että nyt ollaan matkalla kohti kuolemaa. Mutta tälläkin tavoin määritellyistä vain osa, alle puolet sitten itse asiassa oli matkalla ihan tuoreeseen kuolemaan. Ja kun katsotaan ympäristövuorokautista hoivaa, niin kuolleita oli paljon paljon enemmän. Kaiken kaikkiaan 12% niistä arvioiduista. Mutta mikä erottaa sen kuolevan, kuolemaa kohti matkaavan muista, ne on oikeastaan ihan samat. Ja täällä niistäkin, joita tämä niin kuin kuolematutka ei hälyttänyt, niin heistäkin kuoli noin 10%. Jos kuolematutka hälytti ja vielä monella hälyttimellä, niin sitten noin puolet kuoli sitten jo siinä 3 kuukauden kuluessa. Mutta 10% tarkoittaa, että kyllä niitä kuolevia on siellä muidenkin joukossa, silloin kun eletään ympärivuorokautisella puolella. Ja näistä siirtymistä oikeastaan tämän asian Leena Forma sanoi paljon paremmin ja perusteellisemmin ja paremmalla aineistolla, mutta kotihoidossa päivystyssairaalahoito ja pian kuolevilla oli 80% ja uloskirjoitus sieltä kotihoidosta, muu kuin ihan viimeisen viikon aikainen uloskirjoitus, niin 10% oli siis luovuttu kotihoidosta, siirrytty ympärivuorokautiseen puoleen. Ja vastaavasti myös ympärivuorokautisessa hoidossa päivystyssairaalajaksoja oli 30%, just niin kuin Leena Forman esityksessä tuossa sanottiin. Mitä tämä tarkoittaa johtamisen kannalta? Kun johtaminen on varautumista, sitä, että huolehditaan, että meidän organisaatio pystyy tekemään sitä, mitä siltä tulevaisuudessa vaaditaan, ymmärretään asiakkaiden tarpeet, ymmärretään, mitä osaamista se tarvitsee, mitä tarvitaan säännöllisesti ja usein, ja sitten ne osaamiset ja resurssit, joita tarvitaan satunnaisesti ja harvoin. Ja miten huolehditaan, että tieto kulkee. Varaudutaan siis siihen. Ja varaudutaan siihen, että erityistilanteitakin tulee. Mistä sen tuen saa? Omasta organisaatiosta, mistä sen saa naapuriorganisaatiosta, ensihoidosta, päivystyksestä, mobiilikonsultaatiosta, mistä vaan. Tämän maailman rakentaminen on sitä johtamista. Ja toinen osa johtamista on sitten, että luodaan oman organisaation järjestelmälliset toimintatavat. Me tiedetään, miten toimitaan, ja sitten ei tarvitse aina olla luomisen aamussa siinä, kun ollaan sen tilanteen edessä. Ja taas, että meillä on toimintatapa, jolla ne asiakkaan tarpeet tunnistetaan, myös ne muuttuvat tarpeet. Ja reagoidaan muutoksiin. Ei vaan, että tehdään raja-arviointi ja rekisteröidään se, ja no niin, siinä tilanne muuttui, CPS huononi,
paino putosi, no niin, tuli kirjattu, lähetetään tiedot THL:lle ja kai ne sinne jossakin sitten laatuindikaattoreissa näkyy. Ei. Toimintatapa rakennetaan niin, että se muutos todella johtaa johonkin. Siihen reagoidaan. Ja siitä viestitään yövuoroviestiin päivävuorolle, päivävuoroviestiin pomolle, omaisille, lääkärille. Tämä on tiimityötä, niin kuin Harriet sen aamupäivällä sanoi. Ja toimintatapa on se, että tiedetään kuka hoitaa mitä. Myös sitä, kuka hoitaa mitä naapuriorganisaatiossa, milloin ei ole enää kotihoitoasia, milloin niin kuin Kouvolassa, milloin tämä onkin nyt sitten saattohoitotilanne, jossa ei tarvitsekaan sen oman kotihoitotiimin pärjätä kaikkineen, vaan se kotiutustiimi tulee ja tuo sitä tukea. Tai mikä sitten omalla paikkakunnalla onkaan tämä tapa turvata erityinen tuki erityisessä tilanteessa. Ja sitten johtaminen on seurantaa. Tiedetään, mitä tapahtui. Minkälaiset on meidän asiakkaat ja mitä siinä on muuttunut. Ai nyt meillä onkin näin paljon näitä, jotka on jo matkalla kuolemaan. Mehän ollaan rakennettu tämä koko osaaminen sen verran, että nehän on harvinaisuuksia. Tiedetään, mikä on asiasprofiili. Ja osataan johtaa sitä osaamista. Jos meillä puuttuu osaamista, niin miten se luodaan? Seurataanko toimintakäytäntöjä vai lipsutaanko niistä? Jos meillä on toimintakäytäntö, tehdään hoitolinjaus ja elämän loppuvaiheen suunnitelma, jossa sanotaan, että ei ole tarkoitus lähteä tarpeettomille sairaalanäköalakierroksille turistibussilla. Niin sitten pitääkö se suunnitelma? Ja johtaja seuraa sitä. Ja käydään läpi, mitä tapahtui. Mutta sitten ihan yhtä tärkeää kuin nillittäminen siitä, että kyllä sormi sojossa teidän täytyy, niin on tehdä onnistumiset näkyväksi. Nostaa esiin, että laatua. Pystytään palvelulupauksiin. Ja johtamisen yksi pääperiaate on, että sitä saat mitä mittaat, niin sitten pitää olla mittareita sille asialle. Ja nyt sitten tarkastellaan pikkusen sitä kotitoimintaympäristöä. Sen leimallinen piirre tästä saattohoitonäkökulmasta on, että kuolemaa kohti matkaavia ei ole kovin paljon. Ja siis tyypillinen kotihoitotiimi on sellaisessa, sen arki on sitä, että kuolema on aika etäinen, harvoin kohdattava asia. Ja niin ollen se kuolemaan varautuminen vaatii ei sitä säännöllistä osaamista, vaan sitä vähän erityistä osaamista. Ja silloin pitää miettiä, että miten se siihen järjestetään. Ja silloin ne tärkeät toimintatavat, jotka siinä tarvitsee luoda, on yhteistyön toimintatavat, erityisesti tietenkin omaisten kanssa, sairaanhoidon kanssa, mahdollisesti jos kotisairaala on, niin sinne päivystys ja niin poispäin. Ja myöskin se palvelusuunnitelma, vaikka se arki on sitä, että kyllä me pärjätään tällä porukalla, meidän omalla porukalla pitkään stabiilisti, niin kyllä nämäkin ihmiset joltakin osin epästabiileita on ja tilanne muuttuu. Ja se hoitosuunnitelmassa pitäisi olla aina se varautumisen elementti. Ja hoitolinjauskeskustelut jollakin järjestelmällisyydellä. Mutta seurattava asia, millä se johtaja tietää, että me onnistuttiin? Onnistunut kotikuolema, onko se sellainen tavoiteltava asia? Saattaa olla. Juha aamulla esityksessään esitti, että voisiko olla niin, että hyvä vanhuuskuolema on hyvinvointivaltion tunnusmerkki. Ja yksi voi olla se, että kyllä me on onnistuttu ottamaan vastaan huonokuntoisiakin sairaalasta palaavia takaisin kotihoitoon. Tällaisten asioiden mittaaminen ja tietäminen, kuinka paljon ollaan onnistuttu haasteissa, niin antaisi sitten keinoja johtajalle onnistua.
Nämä ei ole sellaisia, mitkä olisivat suoraan RAI-järjestelmässä ja meidän laaturaportoinnissa olemassa, mutta nämä on sellaisia, joista pitäisi ruveta keskustelemaan, että miten me tuetaan myös meidän tietotuotteilla tätä saattohoidon johtamista. Ympärivuorokautisen hoidon puolella, koska kuolemia on paljon, niin se tarkoittaa, että sen pitää olla arkipäivää. Kaikkien pitää osata sitä asiaa. Ja se voi kenen asukkaan kanssa hyvänsä tulla vastaan se, että tilanne romahtaa ja meidän tarvii tehdä jotakin ja siirtyä siihen ymmärrykseen, että ollaan elämän loppuvaiheen kanssa tekemisissä, lyhyen tai pitemmän. Ja niin ollen se osaamisen johtaminen on aika eri asia ympärivuorokautisessa puolella. Vaikka Juha vähän muistutti, että aina ei pidäkään selviytyä siinä tehostetussa asumispalvelussa elämän loppuun asti. Joskus tarvitaan erityistä saattohoito-osaamista, niin varmasti on. Mutta tämä on niin usein, niin yleinen asia, että perusasiat pitäisi olla kaikilla hallussa. Täällä se varautuva palvelusuunnittelu, sen pitäisi olla itsestäänselvää arkipäivää. Jos ollaan niin huonossa kunnossa, että tarvitaan ympärivuorokautista pysyvää hoitoa, se tarkoittaa, että ollaan jo korkean riskin alueella, ja se keskustelu, suunnittelu siitä, että mitä sitten tehdään, jos mennään vielä huonommaksi, pitäisi aloittaa oikeastaan aina heti. Ja seurata järjestelmällisesti, reagoida muutoksiin. On selvät ja käytännölliset konsultaatiorutiinit, kun tarvitaan erityistä osaamista, ei vain kuntoutusosaamista ja sitä hyvän elämän turvaamista, ikään kuin aktiivisen elämän turvaamista, vaan myöskin konsultaatiorutiinit tämän elämän loppuvaiheen turvaamiseksi. Kysymys resurssijoustoista, Juhahan niistä mainitsitkin, että ei sen tarvitse se 1,2 henkilöstömitoituksen koskea kaikkia ympärivuorokautisen hoidon yksiköitä, että riittää silloin, kun ollaan siinä tilanteessa, että siinä on jokin mahdollisuus resurssijoustoihin. Seurannasta mä sen sanon, että kun kuolleita on paljon, niin tuntuisi houkuttelevalta sitten ruveta laskemaan, että kuin iso osa kuolleista sai hyvän kuoleman, ja se on loogisesti ihan oikein, mutta silti ollaan siinä, että meidän yksiköt on pieniä. Ja kun ruvetaan laskemaan prosenttiosuuksia pienistä joukoista, niin sitten ollaan aika epästabiilien laatuindikaattorien kanssa tekemisissä. Joten se johtamisen apuvälineenä, se oikeastaan vaatii sitten, että meillä on aika iso yksikkö, jota tällä lailla johdetaan. Mutta siirtymiä ja kipuja ja psyykkisiä oireita, nämä on RAI-vertailukehittämisessä täysin tuttuja laatuindikaattoreita, ja niiden seuraaminen oikeasti kuuluu tähän elämän loppuvaiheen laatuseurantakokonaisuuteen. Hoitolinjaus. Hoitolinjausten määrä ja laatu. Voisi ajatella, että siinä olisi yksi seurattava asia. Eli johtajalle yhteenvetoa pitää varmistaa, että henkilöstö tietää, mitä tehdään, kun kuolema rupeaa lähestymään. Jollakin varmuudella tiedetään, joko täysin epävarmasti tai sitten hyvinkin varmasti, että nyt ollaan kohti kuolemaa menossa. Mitä tehdään? Meillä on toimintakäytännöt sille toimintayksikölle. Ja sitten meillä on asiakaskohtainen varautuminen, nämä hoitolinjaukset ja se seuranta ja siihen reagoimisen käytännöt ja tulosten seuraaminen. Mittaa sitä, mitä haluat saada aikaan. Kehittämishankkeessa, jos halutaan saada muutosta siihen, että meillä kuolevat potilaat ei tarpeettomasti siirtyile päivystyksissä, niin sitten mitataan sitä. Tämä oli mun asiani. Kiitos, Matti.
Olisiko jollakulla nyt näihin Matin johtamisen teeseihin nyt sitten kommentoitavaa tai kysyttävää? Tai esittää toiveita? Tuolla takana on ja... Okei, saat Kirsi sitten sinne vie vaan. Joo. Joo. Mä oon Tuula Muhammut Helsingin kaupungilta. Mä tuohon kotona kuolemiseen, niin sitä rupesin miettimään, että miksi se on niin, niin vaikeaa. Niin siinä vaikeaa on varmaan se, että kun yksin kuollaan. Eli omaiset aina sanoo sille, että no kenen vastuulla se on sitten, kun se sinne kuolee. Yksin. Että kenen vastuulla se on. Ja samaa myös työntekijät pelkää, että hitsi, jos se sinne yksin kuolee. Mutta kun me ollaan vanhainkodissa tai palvelutalossa, niin ei kukaan omaista tuu sanoa meille, että no niin, nyt se meni kuolemaan. Ei, vaan se on se pelko siitä yksin kuolemisesta. Ja esimiehenä ja johtajana täytyisi siihen niin kuin osata tarttua työntekijöiden ja omaisten kanssa, että miksi me pelätään sitä, että ihminen kuolee. Täällä joku sanoi, että ei kai se nyt yllätyksenä tule, että joka tapauksessa kyllähän me kuollaan. Mutta se tuntuu tulevan silti yllätyksenä, jos ihminen kuolee kotona. Ei tuohon ole minulla mitään sanottavaa. Tuo oli hyvä näkökulma. Sitten Kirsi Kiviniemellä oli siellä. Hei, oletteko te THL:ssä miettineet, että mitkä olisi esimerkiksi RAI-palauteraportteihin, että olisiko siellä mahdollista seurata jotakin tämmöisiä tiettyjä indikaattoreita, mitkä voisi toimia meille eri esimiesrooleissa toimiville niin tämmöisinä virikkeellisenä tietona, kun kehitetään sitä meidän omaa toimintaa ja kehitetään sitä hyvää saattohoitoa? No joo. Sen takia ne laatuindikaattorit siellä on, että ne on sitä varten mietitty. Niitä ei ole niinkään mietitty saattohoidon näkökulmasta, vaan ne on mietitty muilla perusteilla. Aika iso osa niistä laatuindikaattoreista on lainattu amerikkalaisista tai kanadalaisista laatuindikaattoripohdinnoista. Mutta sen takia mä tänne taululle nostin esiin niitä kysymyksiä, että minkälaisia asioita saattaisi olla tarpeen seurata. Sellaisia asioita, joita voisi rakentaa RAI-tiedoista palauteraportteihin. Ja sen loppuun vieminen niin, että ne todella sitten on käytettävissä johtajilla, joko palauteraporteissa tai muissa niin kuin kehittämisen tietotuotteissa, niin se on tehtävä yhteistyössä. Se niin kuin meidän viisaus tässä ole ainakaan parempaa kuin teillä. Ja osahan, mitä mä tuossa niin kuin kuuntelin just niin, on se, että niissä laatuindikaattoreissa on jo tavallaan saattohoitovaiheen asukkaat, niin on suljettu pois, eli heitä ei lueta mukaan niihin indikaattoreihin. Joissakin indikaattoreissa juuri on näin. Ja se siis ei pidä käyttää indikaattoria kuvaamaan jotakin, jota se ei kuvaa, vaan sitä asiaa. Jos halutaan kehittää saattohoitoa, niin sit pitää etsiä ne indikaattorit, jotka on siinä relevantteja. Sitä mä juuri tässä yritin nostaa esiin, että tätä tarkoitusta varten tarvitaan jokin muu kuin, vaikkapa vuoteessa elävien asukkaiden osuus. Hyvä. Siinä on vielä, otetaan vielä yksi kysymys ja sitten. Tuotko Suvi vaikka siihen tähän keskelle? Mä oon Eeva Kirttu Demirtas tuolta osastohoitaja Puistolan palvelutalosta. Mä tuossa kun kuuntelin ja kattelin tätä, niin mulle tuli semmoinen ajatus, että niin kuin lähiesimiehenä näen haasteellisena sen, että missä vaiheessa tehdään sitten saattohoitopäätös. Ja sitten, no okei, kyllä se nyt on ihan luonnollista, sen nyt niin kuin näkee, mutta siis kirjallisena. Että se on niin kuin se haaste, että
että loppuelämän sitä hoitosuunnitelmaa tehdään niin kuin sille yksittäiselle asiakkaalle, mutta onkin niin, että aika harvoin tulee sit varsinainen saattohoidon hoitosuunnitelma. Ja sitten mä mietin, että mitä RAI-tietoja sinne sit nostettaisiin ja mitkä voisi niin kuin olla siinä, että hyvä ravitsemus, kipu, jotain muuta. Niin kuin tätä tukea, että sitten ihan oikeasti siinä, vaikka sitten sille kolmelle päivälle tämä ihminen saisi sitten sen hoitosuunnitelman, koska eihän me voida tietää, elääksään 3 päivää vai 2 viikkoa vai 2 kuukautta. Että mä en tiedä, onko tämä muualla sitten semmoinen seurattava ja kehitettävä asia. Mutta itse niin kuin näkisin, että varmasti olisi. Joo. Itse asiassa RAIn tavanomainen arviointirytmi, jossa pääsääntöisesti tehdään niin kuin ennakoituja puolivuotisia tai vuosittaisia arviointeja ja sitten uusi arviointi tilanteen muuttuessa. Ai niin, kaikkihan teidän porukat tekee jokaiselle asiakkaalle tilanteen olennaisesti muuttuessa uuden RAI-arvioinnin, eikö niin? Niin se on kyllä vähän hidasrytminen siihen, että saadaan uudistettua siihen viimeiselle 3 päivälle. Se on sitä päivittäistä hoitosuunnittelua ja lääkityksen suunnittelua. Mutta kyllä nämä asiat, jotka sekä Harrietin esityksessä että mun esityksessä tuli täällä esiin, ketä ne oikein on, ne jotka kohta kuolee. Ne on ne huonokuntoiset ja tässä mun esityksessä vielä erityisesti ne, joilla on tapahtunut muutos, joiden vointi on huonontunut. Joten jos nyt mennään siihen, että minkälainen toimintatapa pitää olla ja siihen, että syntyy tämä varautuva hoitosuunnitelma ja linjaus, niin yksi osa sitä on, että se toimintakäytäntö on se, mikä johtajan pitää tehdä. Se, että mitkä ne nimenomaiset rajat on, niin sit se pitää sopia siinä, mutta se, että se tehdään, on se, mikä parantaa laatua. Hyvä. Kiitos Matti. Ja kiitos tästä ensimmäisestä osiosta.